LV Klemi Oy on Pirkanmaan alueella toimiva putkiasennusliike. Olemme perheyritys, vaimo Terhi hoitelee konttoripuolen, laskutuksen ynnä muun ja itse hoitelen sitten kentällä asennukset suunnittelusta toteutukseen. Poikani sitten on mukana aina tarvittaessa ja toivonkin, että joskus sitten voisi ottaa vastuun koko hommasta. Itselläni on 25 vuotta alalta kokemusta, niin isoista kuin pienistä töistä, putkisaneeraus, uudiskohteet ynnä muut putkialaan liittyvä. Pidämme toimipaikassamme myös pientä tee se itsemiehille tarkoitettua varastoa. Jos jossain vaiheessa tarvit jotain osia, niin tuu käymään tai pirauta, niin katsotaan löytyykö meiltä apu. Tehdään astianpesukoneiden kytkennästä, hananvaihdoista, isoihin omakotitaloihin täydellisiin putkistosaneerauksiin. Meillä on päivystystoiminta kellon ja kalenterin ympäri. Eli tiukoissa paikoissa, vaikka keskellä yötä, niin ole hyvä ja soita. Tässä vaiheessa voisimme käydä katsomassa esimerkkitapauksen omakotitalon putkisaneerauksesta. Nyt ollaan vuonna 1968 rakennetussa omakotitalossa. Putket aikoinaan kulki kaikki rakenteissa ja piilossa. Ja asiakas soitti ja oli huolissaan, että täytyisikö jotain tehdä. No me tultiin paikalle ja sitten asiakkaan kanssa suunniteltiin reittejä ensinnäkin ja muuta toiveita kuunneltiin ja sitten päädyttiin siihen, että otetaan kaikki putket pintaan ja näkyviin ja toteutettiin lämpöjohdot sinkitystä teräsputkesta ja vesijohdot kupariputkesta. Eli tässä nähdään alakerran putkistoa. Ja osa putkistoista otetaan sitten haaroilla, viedään kellarin muihin tiloihin. Osa nostetaan suoraan ylös patterille seuraavaan kerrokseen. Kaikki liitokset, mitä tehdään, tehdään puristamalla. Ei minkäännäköistä tulipaloriskiä tuu siitä. Ja tässä nähdään sitten reijät, eli tässä on timanttiporaus. Reijät tulee siististi. Eli oli sitten kyse pienestä työstä, astianpesukoneen asennuksesta, hananvaihdosta, pyttyjen vaihdosta, tämmöiseen isompaan koko talon kattavaan putkistosaneeraukseen, niin kautta me saat varmasti luotettavan asentajan, pitävät aikataulut ja riskittömyyden, koska olemme vakuuttaneet itsemme kattavalla vastuuvakuutuksella. Mutta nyt mun täytyy lähteä töihin. Kato meidän kotisivuja tai soita rohkeasti. Tästä saat hyvän putkimiehen.